Pikkusen. Himmon verran. Mä otan tommosella hienoa ajaa Hämeenkarulla. Ei tää paljon sitä poikkea. Vedä Saski tosta vielä pienet siivut, niin mä plantaan ton lopun siitä itelleni. Joo, kyllä mä siitä pienet siivut otan sitten, niin kato. Tästähän kato. Toista pikkuja. On niin pieni. Nyt aina niin paskatus. Siika on mikä luupää. Komee luupää, vittu meinaa kauhea rallipää luupää. Ei ihan niin kanatti kuin sulla Hanski, mut ei kyllä tuolla nyt kumminkin kuuhun mennään. Ei näillä vielä kuuhun mennä juu.